Jaha. Tuli käytyä suihkussa. Kyllä se on rankka reissu sekin kai. Oi helvetti. Aion lopettaa. Sitten tähän jogurtin päälle sitten tuo valkoista valhetta. Joo. Joo. Sitten havres korpor pystyy tuohon sitten noin niin. Eikä se tuota ole sitten tällä lailla hienosti. Paljonko se kello? Herran jestas, sehän on yli 5. Toasted Oat Crisp Rolls, London kielellä. Jaa, täällä onkin täällä valaaminen jo.
Rupeanko järjestys palautumaan. Sinne sitten ihan. Näkyykö ne tuohon? Näkyy ne miten vähän. Joo. Mistä näemmäs? Tuohon, jos rupeaa hivostuttaa ja otetaan tästä. Andres Korpor. Pilveen männit oikein kunnolla. 10 astetta on lämmintä. Joo. Tuota noin. Pannaanpas tämä poikki ja sitten tehdään tuosta toinen osa tähän sitten perään. Mainoskatko. Joo. Siinä ne on ne osat. Nää on nättiä ruuvia. Se on tämä tuota noin sähkömoottori. Ja tässä on varmaan sitten eräänlaiset palakki. Näettekö? Hyvä. Eli tämä on tuota sähkömoottori ja se tuota täällä on nämä tämmöiset kumipiikit täällä näin. Ja tuota tämä on niinku ne palakkeet sitten ja joo. Kyllä vaan, joo. Näin.
Näin, joo. Ai ai. Tuommoiset tisunpäät näkyy sieltä. Joo. Mihinkäs nämä sitten laitetaan? Pistäisikö nämä tuota biojätteisiin vai? Tällähän voi testata niinku ihteensä. Meinaan tuota... Joo. Mikähän täällä sitten on? Onkohan se täällä sitten jotakin semmoista vielä? Oi voi. Joo. Di-di-di. Mikähän täällä on sisässä? Jos siellä on jotakin radioaktiivista. Ei herranen aika. Ei hyvänen aika, joo. On ne nuo kiinalaiset, ne on viisaita. Joo. Kiinan presidenttikin se näyttää oikein mieheltä. Iso kokoinen ja hymyilevät kasvot ja... Joo. Kyllä. Oi, hyvänen aika. Tää on vissiin joku kondensaattori. Kondensaattori, joo. Milläs perkele tuon saisi irti? Ei sitä. Tässä käy vielä sillä lailla, että on käs tuota poikki. Olkoot. Ei tästä nyt tullut yhtään viisammaksi. Tää vois olla tuota niin... Ai... Ei sitä tiedä, tuo vois tarvitse tältä. Joo. Niin, ja saahan sen tuosta, kun ottaa tuon pois, niin... No niin. Ha. Olkohan täälläkin sitten joku... Kyllä sieltä ilma mennöä jostakin raosta läpi. Joo.
Siitä voisi tehdä vaikka jonkun seksivälineen. Onko se tuota... Se on ruuvilla tuossa tuo kiinni. Joo. Ei tässä nyt tullut tämän viisaampata, mutta tuota... Nämä pienet ruuvit pannaan tänne näin. Siellähän niitä on entisiäkin. Oho. Joo. Se on siinä. Näkemiin.